Eikä ole mitään hajua, missä Mutsi ja Seppo on. Onko ne edes hengissä? On ne. Mutsikin on sellainen sissi, että kyllä se selviää mistä tahansa. No niin, hempeilyt sikseen. Nyt mietitään, miten me päästään pois täältä. No onko sulla ideoita? No mennään ulos etsimään tietä, tai katsotaan, jos näkyy jostain muista ihmisistä jotain merkkejä. No eikö meidän olisi järkevämpää odottaa täällä pelastajia? Mitä pelastajia? Me ollaan Jumalan selän takana ties missä. Kuka tänne nyt osaisi tulla? Lentoonnettomuus ei varmasti jää huomaamatta. Mutsi ja Seppo meidän pitäisi löytää. Ja ruokaa. No lentokonepöperöitä ei ainakaan uskalleta syödä. Niinhän se lentäjäkin kuoli. Tämähän on metsästysmökki, täällä saattaa olla aseita. No kenetkä sä ajattelit ensimmäisenä ampua? No, vaikka jonkun linnun tai jäniksi, kotka. No se nyt tästä vielä puuttuisi, että teidän sakki saisi pyssyt käsiinsä. Pitäkää nyt päät kiinni, jumalauta! Mä lähden käymään nyt siellä koneen raadolla. Ja te kaksi voitte katsoa, onko täällä jotain syötävää tässä mökissä. Voisi itse asiassa tulla mukaan. Et tuu toskulossa mihinkään. Jos pystyt liikkumaan, niin menkää katsoa, onko täällä tietä jossain lähellä. Mikäs diktaattori susta yhtäkkiä tuli? Haluatko himaa vai et? Haluan. Sit lopeta toi ikinä ja tee niin kuin mä sanon. Tästä selvitään kyllä. Jos me ei tapella, vaan toimitaan. Eiks niin? Ei nyt pelkkä halailu tarkoita yhtään mitään. No joo, mutta Ossi ei vaivautunut vastaan mulle edes puhelimeen, kun mä soitin. Se oli niin kiire läppis Cindyyn. Eilen sä olit sitä mieltä, että Ossi on selvinnyt tosi hyvin sen ja Cindy erosta. Ja mä oon ihan varma, että ei Cindy todellakaan kato muita jätkiä, kun se on tällainen. Se on ehkä välttämättä sen nimi puhua Ossinkaan ennen kuin haluat ottaa tämän jutun kokonaan. No todellakin aionkin. Samalla sanon sille pari valittua sanaa tosta sen meiningistä. Mitä sä täällä tönötät? Venaa faijaa. Sun pitää mennä, kun se näkee sen. Ettekö te vieläkään saanut puhuttua? No saatiin. Sen mielestä homos on vaan ohimenevää ja et se häpeä mua. Kyllä se vielä hyväksyy tän. Musta olisi parempi, että me nähtäis vähän aikaa. Oikeesti. Sulla ei mitään haju millaista on. Himassa on tosi huono fiilis. No kyllä mä sen uskon, mutta... Mun pitää näistä lottaa vielä. Että mä saan faijan leppyyn. Se tulee nyt. Sun pitää mennä. Sori. Miten sä olet voinut hoidon jälkeen? No, kyllähän tää muuten menee, mutta mua väsyttää ihan hirveästi. Sytostaattihoitojen jälkeen olo yleensä helpottuu ensimmäisen hoitokerran jälkeen. Mutta jos olo menee tosi kurjaksi, meidän on pakko ottaa kovemmat lääkkeet käyttöön. Mitenkäs se henkinen puoli? Puhuitko sä sun morsiammellesi? Siis entiselle morsmaikulle. Mä jätin Liisa ja yritän saada sitä yhteen yhden tutun miehen kanssa. Mä en halua, että kukaan joutuu katselemaan, kun meikäläinen korisee kuoleman kourissa. Sun on mahdollista selvitä tästä. Tai elää ainakin monta vuotta vielä sairauden kanssa. Mutta minkälaista elämää se sitten on? Kyllä se on niin, että Laitelan pojan päivät, ne on luetut. Mä hoidan pojan ja Liisan asiat kuntoon. Sitten mä muutan maalle ja poistun tästä maailmasta. Oi Elias. Hei, tuu meille, mä teen sullekin ruokaa. Okei, joo, nähdään kohta. Halaa mua. Ois kaikki hyvin? Mä oon ihan lopu. No varmasti. Eiks Pevillä ole vapaa tai tolle? No joo, sekin, mut vaikeinta on nähdä Ossin ihan hajallaan. No onneksi sä oot ainakin hyvä lohduttaa sitä. Siis kuulit sä siitä, että Oliver veti aamun sijaiskotiin? En oo kuullut. Kauheet. Mut se on ihan kunnossa. No on. Mä oon hyväksynyt ajat sitten, että Isabella ja Sebastian on sen vanhemmat. Mut Ossi ei. Se on ihan rikki.
Oli se kunnon toppatakki. Miksi et jäänyt sinne mökkiin niin kuin piti? Koska mä en halunnut jäädä vaan pyörittelemään peukaloita ja katsomaan, kun ne 2 kyyhkyläistä lemmiskelee. Olisipa ainakin ollut lämpimässä. Mutsi! Seppo! No turha täällä on huudella. Mennään nyt vaan tutkimaan se hylky. Jos sun kriminaaliäitis ei olisi heittänyt sitä korppia alas sieltä katolta, me oltais nyt onnellisesti kotona. Kyllä mä oon aina tiennyt, että Helena osaa sotkea asiaa kuin asia, mutta nyt menee jo vähän yli. Lopeta! Tässä jumalauta kehtaat haukkuu Mutsin tällaisella hetkellä. No kuule, helposti! Sen takiahan me täällä ollaan. Sitä on ihan turha, kun jauhaa nyt. No kerro ihmeessä, koska on parempi hetki. Kyllä mulla sanottavaa riittää myöhemminkin. En epäile yhtään! Hei. Onks nää koiran jälkiä? Olisiko ne suden jälki? Sitten se voi tarkoittaa sitä, että Helena ja Seppo on voinut viime. Joo. Niinpä. Onks faijasta kuulunut mitään? Missä se voi olla? Mä en oo vieläkään saanut sitä kiinni. Kyllä mäkin pysyisin pois, jos mä olisin se. Ihme touhua. Hei, älä viittii. Onks teidän mielestä ok, että tarha-ikäinen lapsi jätetään yksin? Ei. Sehän tässä niin outoa onkin. Aivan sama. Mä tarvin raitista ilmaa. Ehkä ihan hyvä idea. Sori. Sosiaaliviranomaiset haki Oliverin aamulla pois. Mutta ei se olisi saanut sitä suun purkaa. Se on vaan huolissaan Oliverista. Niin kuin mä oon faijasta. No ei vielä kannata hätääntyä. Isabella ja Sebastian on ollut vasta 1 yön poissa. Ja poliisillekin on ilmoitettu. Ei, kyllä vielä löytyy. Kun faija olisikin ainoa, kenestä pitää olla huolissaan. Terve. Jiri, auttaisitko mua näiden korien kanssa? No luulisit, että sä vanhan kauppiaan oot tottunut nostelemaan noita. No, mutta mulla on tuo selkä vähän kipeänä, niin viittisit sä millään? Kiitoksia kovasti. Lasse on kasvattanut avuliaita poikia. Oispa faijakin aina tota mieltä. Liisakin on varmaan tyytyväinen, kun sillä on apuna tollasia riuskoja kolleja. Mites Liisa on teillä pärjännyt? Mitäs se sua kiinnostaa? Sä heitit se alttarille. Kunhan kysyy vaan. Vaikka hyvinhän se tietysti on teillä pärjännyt, kun kerran itse sinne halus. Lasseko sen kutsuu? Oot sä mustasukkainen? Ei, kun mä oon vaan tyytyväinen siitä, että Liisa menee elämässä eteenpäin. Vaikka sitten isäs kanssa. Mä voin kyllä kantaa nämä korit. Mut kysy itse Liisalta, mitä sille kuuluu. Mä en halua sotkeutua tää kolmiodraamoihin. Otsojen pitäisi asua mun kanssa muutenkin. Ja nyt se vietiin sijaiskotiin. Mä en kyllä muutenkaan tajua että Isabella itse aina raivaa mulle, kun mä en vastaa puhelimeen. Nyt se ei kuitenkaan itse ilmesty edes töihin. Tai ole tavoitettavissa. Ja mäkin taisin jättää sulle vastaamatta. No ei se haittaa. Mä olisin vaan ilmoittanut, että mä sain Isman tuuraa iltapuoroon. Sori. Meidän piti tehdä jotain kivaa yhdessä. No nythän me tehdään. Tääkö on kivaa? On. Mä vaan valita sulle mun murheista. Mutta jos sua yhtään kiinnostaa, niin susta on hirveästi mun apua. Ja mä haluaisin hyvittää jotenkin sulle. Kuule, ei sun tarvi hyvittää mitään. Ellet sä ihan väkisi haluu. Voit sä mennä vaikka sohvalle dataa? Sori, mä tuun auttaa. Matleasta on tullut kunnon nörtti. Se ei tee muuta kuin näppäile tablettia. Ai jaa. Hei, te saatte kyllä asti järjestymään Larinkaan.
Haluatko, että mä puhun sen isän kanssa? Ei, se vaan pahentaisi tilannetta. Mutta eikö rakkaus voita kaikki esteet? No tuskin tätä. Lari on mieluummin onneton, kun tuottaa pettymystä faijalleen. Mun täytyy vaan hyväksyä, että mä oon menettänyt sen. Mitä muuta löytänyt kuin noi laukut? No miltä näyttää? Mä niin toivon, että se radioyhteys olisi toiminut. Joo, puhelinkin olisi ollut mukava yllätys. Helvetin heiskari, kun vei kännykät. Sillä Sepolla oli kapula. No mitä iloa niistä on, kun nekin on joutunut susien? Siis mitä on? Löysittekö te ne? Onko se kuollut? No, ei löydetty merkkiäkään. Susien jälkiä joo, mutta se nyt ei merkkaa yhtään mitään. Ja jos niillä on kännykät, niin hyvässä lykyssä ne on voinut hälyttää jo apua meille. No sano nyt vielä, että ne on tilannut tänne pizzatkin. Niin kauan kuin ei ole ruumiita, niin on mulle elossa. Täytyy uskoa tuohon. Niin, ollaan nyt onnellisia, että saatiin sentään lisää vaatteita. Joo, no Helenan bikinit ja Sepon verkkopaita ei paljon lohduta. Jos se lohduttaa yhtään, niin me koluttiin tuossa keittiössä ja löydettiin safkaa. Ei se nyt mitään kurmeita ole, mutta kuivalihaa ja korppuja. Noniin. Kyllä me tästä vielä selvitään. Mä hain meille juomat. Kiitti. Oikein herrasmies. Mulle kola ja Liisalle kahvi. Mä voin tuoda nää. Mene sä vaan Liisan seuraksi. Kyllä mä vien. Siltä tulee paha mieli, jos se näkee sun naamas. Älä sinä kuule ala naljaa sellaista asioista, josta et mitään tiedä. Kyllä mä tiedän. Sä teet Liisan yksin, vaikka sinun pitää mennä sen kanssa naimisiin. Noniin. Ja jätä meidät rauhaan. Mulle kahvi mustana ja just niin kuin mä tykkään. Hehe. Sä oot kuule ihan itse jolla limpparis. Oi, sori. Mahtuuko tänne? Joo, hyvin mahtuu. Noniin. Puhuit Ossin kanssa? Joo, kaikki on ihan hyvin. Eli sä et alkanut huutaa sille siitä sen ja Cindy kaulaluista. No ei se nyt oli ihan vietonta, niin kuin sä itsekin sanoit. Tuli vaan taas asettua vähän kierroksia turhan takia. Mutta täytyykö myöntää, että mä ihan hetken aikaa kyllä mietin sitä, että vedät sä hirveät pultit Cindylle. Sähän käyttäydyt ihan korrektisti. Niin, kato nyt. Jotain edistystä on ainakin tapahtunut. Mut pääsee sä nyt et kuitenkaan enää hakkaa ketään. No ihan tiedoksi vaan jo jatkoskin suuttuu ihmisille, jos mulla on aihetta. En mä usko, että Ossille tarvii. Se on kuitenkin luotettava. Eli tää on kaikkia hyvin. No on joo. Kunhan tää pahin Oliver-hässäkkä tästä vielä rauhoittuisi, niin sitten ainakin. Meidän kirjastoon tekee läksyjä. Yrittäkää pärjätä. Mitkä fiilikset? Ei olisi pitänyt hakkua Sebastiania ja Eliaksen kuulle. Tää on vaan niin turhauttavaa. Elias ymmärtää varmasti. Sä olit just hyvästellyt Oliveri. Eikä se lopullisesti ole poissa. Sähän näet sen sit, kun Isabella ja Sebastian palaa. Katsotaan. Hei. Mitäs tää on? Sosiaalivirasto teki pikapäätöksen sijoittaa Oliver toistaiseksi teille. Mut me ei olla haettu sijaisperheeksi. Ja meitähän epäiltiin pääseppauksesta silloin, kun me piiloteltiin sitä Cindy vanhempien luona. Viranomaisten silmissä Oliver oli silloinkin turvassa.
Lapsen on parempi olla täällä tutussa ympäristössä kuin tyystivieraiden ihmisten kanssa. Sä et tiedäkään, miten paljon tämä merkitsee mulle. Ja meille. Kuten sanottua, lapsen etu on kaikkein tärkeintä. Näillä pitäisi pärjätä pari päivää, kun eletään säästeliästi. Entäs sitten sen jälkeen? No sit sä syöt Amannassa. Eikö pelastajat ole jo matkalla? Parempi olisi. Mitä jos mä voin synnyttää täällä? Etkä joudu, me lähdetään kohta Imaa ja vauva kanssa. Ethän sä nyt tollasta voi luvata. Kuka meitä edes täältä osaisi etsiä? No luulisit joku alkanut ihmetellä, kun kone on hävinnyt tutkasta. Ja onhan nyt kotonakin huolissa, Ossi ja Heidi ainakin. No mitä jos apu ei tuu tänne tarpeeksi ajoissa? No jos tää nyt jostain syystä pitkittyisi, niin täytyy meidät lähteä täältä liikkumaan. Tällaisissa varusteissa. Mä en ainakaan rahassu enää metriäkään siinä pulkassa. Enkä sinuna lähtisi ton mahan kanssa mihinkään vaeltelemaan. No niin. Nyt siellä on sit merkki tuli. Ootella, että joku se huomaa. Mitenhän Oliver pärjää? Kuka siitä nyt pitää huolta? Ja peruutus. Olisiko aika mennä nukkumaan? Ei vielä. Sovitaanko silleen, että ajetaan vielä yksi kisa ja sitten mennään iltapesulle? Joo. Nyt tuli ainakin peltivaurioita. Onko sulla vakuutuskunnossa? Tietty. Mulla ei ole, niin ajakaa varovasti. Minkä auton mä saan? Oletko sä ihan varma, että sä uskallat lähteä kisaan mukaan? Noniin. NYT, nyt! Paras lähtö. Mihin se meni? Mitäs tää teet? Lähin himasta. Lopullisesti. Mä jaksan enää teeskennellä. Mua ei kiinnosta, mitä faija kelaa. Oot sä kunnossa? On. Mulla ei mitään näistä edes vonkkaa. Saan mä asua täällä hetken aikaa. No vaikka lopun ikäis. Terve, Severi. Onpa hyvä, että me tavattiin. Sinä se jaksat tehdä noita kotitöitä reippaasti ja oot varmasti kiltisti Liisaakin kohtaan. Mitä sä haluut? Sähän taidat pitää siitä Liisasta, vai mitä? Mitä sitten? Ja susta varmaan olisi mukavaa, jos Liisa voisi jäädä asumaan teille vähän pitempään. Taikka vaikka ihan pysyvästikin. Mitä se sua kiinnostaa, missä se asuu? No sattuupa se nyt vaan vähän kiinnostamaan. No kuule, kerropa sitten eikä vaan lässytä. Mulla on semmoinen suunnitelma, jolla me saadaan Liisa jäämään asumaan teille. Mutta siihen mä tarviin sun apua. Eihän tää nyt häppöstä on, mutta tällaista mosa sitä sitten kuitenkin syödään niin pitkään ennen kuin tääkin loppuu. Kyllä täällä kuule tulee maha täyteen. Paitsi tää olosuhteisiin näiden juhlauteen. Ai saa. Hei, sut pitää saada lääkäriin. Mitä jos sulla on luita murtunut tai sisäinen verenvuoto? Ei tässä nyt mitään. No ei sillä mitään hengenvaaraa ole. Iso mies itkee pienestä haavasta. No hyvä osaa sanoa, kun itelle on naarmun naarmu. Siis väitätkö sä, että me muut ei mukaan... Pelastaja. Mut sinne sairaalan johtokuntaan on paljon muitakin hakijoita ja kaikki on ihan yhtä päteviä kuin minä. Mutta yhtä kauniita.
No ei sinne ulkonäön perusteella ketään valita. Hei, bilettymisestä puheen ollen. Milloin me järkitään ne sun parantumisbileet? No ei ainakaan ennen kuin te possut olette siivonnut.